Ja sen verran haluan sanoa, että niinku, tää tuntuu niinku hassulta ihmisiä tällä lailla haukkua tuntematta oikeastaan näitä ihmisiä. Kun ajattelin, että mekin tehdään sellaista tavallaan pakolaistyötä mun miehen kanssa, että me ollaan jalkapallojoukkueessa, on paljon näitä maahanmuuttajapoikia ja heitä yritetään auttaa parhaamme mukaan. Ja tää on mun mielestä niinku hienoa työtä ja tää on ihan normaalia maahanmuuttoa. Tää mitä on tapahtunut tähän mennessä, että nyt on sitten nähnyt, että joku rajaylittyys tässä, että tää on mennyt nyt liiallisuuksiin. Tämä ei ole ihan normaalia maahanmuuttoa. Ja sitä mä ihmettelen, että minkä takia hallitus antaa tämän tapahtua. Me ollaan suomalaiset pistetty vastakkain toisiamme tässä. Miksi tän annetaan tapahtua? Et sitä mä ihmettelen. No niin, täällä on Näyttäkää, että Suvakin naamat olet kameralle! Tästä näemme hyvän esimerkin siitä, että tää on just sitä suvaitsevaisuuden